Hyvää päivää. No niin. Tervetuloa Kellariliveen. Minun puolestani minä olen Soijis. Sitten tänään meillä on täällä vieraana Et ole yksin -hankkeesta Pauliina. Tervetuloa. Kiitos. Haluatko kertoa tarkemmin itsestäsi ja Et ole yksin -hankkeesta? Joo, hei, tervetuloa munkin puolesta ja kiitos kutsusta. Tosiaan, mä oon Pauliina ja mä oon tuolta Et ole yksin -hankkeen puolelta. Ja Et ole yksin -hanke on tämmönen urheilussa seksuaalista häirintää, kaikenlaista erilaista häirintää ja epäasiallista käytöstä niin ennaltaehkäisevä ja siihen puuttuva hanke. Että näiden teemojen parissa työskennellään. Joo, ja tärkeitä ja hyviä teemoja on. Sen verran kanssa, että jos siellä olet striimiä tätä liveä katsomassa, niin siinä on se chatti, niin sinne saatte kommentteja heittää. Miska Makkonen siellä morot heitti, morot myös sinne Miskalle. Moi! Ja tosiaan puhutaan vähän häirinnästä ja epäasiallisesta käytöksestä, muun muassa just niin kuin harrastustoiminnassa ja myöskin mekin täällä Kellarilivessä paljon videopelejä pelataan, niin se myös niin kuin siihenkin rinnastuu tavalla, tai aika monellakin tavalla. Ja siitä meillä Pauliina täällä näin ammattilaisena tulee heittää parit pro-tipit, miten sen homman kanssa toimii. Ja se Arkkikin terve linjoilla myös. Moi! Sen verran voisin kanssa myös, että tosiaan niin kuin poikien puhelinkin, niin Et ole yksin -hanke on Väestöliiton alaisena molemmat toimitaan. Ja tosiaan nyt ollaan täällä kellarissa, mutta meillä on toimisto tuolla pari kerrosta ylempänä, niin siellä ollaan sitten samoilla huudeilla. Ja ajateltiin sitten Pauliina tänne vieraaksi pyytää, koska tärkeä aihe, tärkeä teema ja mielelläni siitä kuulisin itse ainakin lisää. Että. Ja varmaankin aika samanlaisten teemojen parissa tekin välillä työskentelette kyllä siellä vain, poikien vain puhelimen puolella. Että. Todellakin. Että. Just näin. Siellä Miska Makkonen pelaamassa Overwatchia. No niin, käyttäydytään asiallisesti siellä sitten. Yes. Ja not bad, Tsimppäkin. Niin terve kuin Tsumppä. Moikka. Mut hei, Pauliina, mitä tarkoittaa epäasiallinen käytös? Miten se määritellään? No niin, päästiin heti. Nimenomaan kevyellä kuule aiheella. Nimenomaan suoraan syvään päätyyn. Päätyyn. Joo, no epäasiallinen käytös, se onkin aika monitulkintainen juttu, mistä voitaisikin seuraava tunti itsessään höpistä. Mutta meidän niin kuin hankkeen näkökulmasta niin epäasiallinen käytös on sellaista käytöstä, joka jollain tavalla sitä niin kuin vastaanottajaa tai kuulijaa loukkaa tai satuttaa tai haavoittaa. Että jotain sellaista käytöstä, mikä vastaanottajasta tuntuu epämukavalta tai ei ole jotenkin toivottua tai vastavuorosta ja suostumuksellista. Että se epäasiallinen käytös voi olla esimerkiksi kiusaamista, se voi tapahtua verkossa, se voi tapahtua missä tahansa siellä harrastustoiminnassa tai koulussa tai muuta. Ja itse asiassa kiusaaminenkin on hyvin niin kuin moniulotteinen juttu, mutta että sehän voi olla ihan niin kuin, se voi olla tämmöistä niin kuin klassista, vähän niin kuin jotain vitsailun varjolle peitettyä niin kuin kiusottelua, mikä sitten tuntuukin epämukavalta toisesta. Tai sitten se voi olla niin kuin tämmöistä vähän epäsuorempaa, että esimerkiksi ulosjättämistä tai jotenkin semmoista niin kuin selän takana puhumista tai muuten. Mutta sitten myös se voi olla niin kuin seksuaalissävytteistä, että paljon meille tulee yhteydenottoja nimenomaan sitten seksuaalisesta häirinnästä, mikä on sitten taas niin kuin omanlaistansa niin kuin, häirintää. Ja no sitten se voi olla myös niin kuin tämmöisiä vakavempia, että esimerkiksi väkivaltaa, se voi olla niin kuin tämmöistä fyysistä väkivaltaa, joka kohdistuu sitten yhteen tai useampaan henkilöön, tai sitten se voi olla semmoista niinku seksuaalissävytteistä väkivaltaa, mikä sitten niinku, mitkä onkin sitten jo niinku rikoksen alla olevia juttuja. Jep.
Sullakin niin se kuitenkin tosi paljon painottuu enemmän sinne urheilumaailmaan. Sanoit, että toki sitä kiusaamistakin on niin sit siellä koulussakin. Niin miten se eroaa jotenkin niin kiusaaminen koulu vastaan sitten niin harrastustoimintaan? Niin, no varmaan niissä on aika paljon niin yhtäläisyyksiä. Että, niitä ainakin on. et varmaan niin mikä koulussa ja niin usein urheilussa tai muussa harrastustoiminnassa on niin yhteistä, niin se on se, että niin tehdään yhdessä. Että on se niin yhteisö. Et oli se sitten koululuokka tai muuten joku kouluyhteisö tai urheiluseura tai joku harrastus porukka tai muu, niin se varmaan niin kuin, se yhdistää niitä. Mutta tietty, niin kuin, no ehkä mikä toinen myös yhdistää niitä on se, että koulussa on niin kuin opettajat ja aikuiset, jotka on jollain tavalla tämmöisessä niin kuin auktoriteettiasemassa, niin sitten taas urheilussa on taas niin kuin valmentajat, joilla on se niin kuin, mutta se, mikä niissä ehkä eroaa ja joka niinku tekee urheilusta vähän semmoista niinku omanlaistansa, on se, että se on niin fyysistä. Joo. Että siinä niinku usein käytetään nimenomaan sitä kehoa ja se tuo niinku omat haasteensa kyllä, siihen. Kyllä, mutta paljon samoja elementtejä ja joo, samat jutut pätee. Näinpä. Kyllä vain. Siellä Miska siellä chatissa sanoo, että mua on kiusattu koko ala-asteen, nyt kun on yläasteella, niin minusta on tullut kiusaamisen takia vahvempi. Törkeen kova, huikeeta, että on pystynyt kääntämään sen myös jollain tavalla niin kuin voimavaraksi, että eihän se kiusaaminen aina välttämättä tarkoita sitä, että olisi jotenkin elämä sen takia pilalla, mutta kaikilla se ei välttämättä sillä tavalla ole, ja sitten jos sitä kiusaamista on, niin sitten on onneksi olemassa palveluita, kuten vaikka et ole yksin palveluita, sitten niin kuin poikien puhelinkin, mekin paljon kiusaamisesta ja siihen liittyvistä asioista puhutaan. Pitäisikö sen verran, Pauliina, haluatko kertoa, miten teihin saa yhteyden? Joo. Tuli mieleen, että sen voitaisiin varmaan mainita tässä kanssa. Että. Joo, ehdottomasti. Siis tosiaan meille yhteyttä ensinnäkin voi niin kuin ottaa kaikki urheilutoiminnassa mukana olevat henkilöt. Kyllä. Että oli sitten niin kuin urheilija tai valmentaja tai siellä jossain urheilun liepeillä hengaileva henkilö tai muuta, niin meihin voi ottaa yhteyttä ja meihin tosiaan saa yhteyden sekä puhelimitse että chatin kautta. Että meille voi sieltä meidän nettisivulta niin tulla chattailemaan, että se on www.ettoleyksin.fi, niin sieltä löytyy ja puhelimen ihan voi tollain klassisesti myös rimpauttaa, just näin. Joo. Kyllä. Siellä on taas kommentti tullut myös. Se arkki on ollut partiossa pari vuotta sitten, mutta lähin sieltä, koska siellä oli kiusaajia eikä työntekijät tehneet mitään. Se on tosi sääli ja harmi, ja se on kyllä aina niin kuin aikuisen velvollisuus, varsinkin tuollaisessa partiossa tai harrastustoiminnossa. Sitten se valmentaja niin kuin puuttuu siihen. Onko vaikka just valmentajilla niin kuin työkaluja tämmöisen puuttumiseen? Osaatko niin kuin sanoa, niin kuin mistä johtuu, että jotenkin vaikka urheilutoiminnassa tai harrastustoiminnassa tai siihen ei puututa? Mistä se johtuu? No se on tosi hyvä kysymys. Ja sen takia varmaan tämä hanke on aikoinaan perustettukin. Just nimenomaan siihen ehkä niin kuin just tällaisiin kokemuksiin, niin kuin se ARK tässä niin kuin sanoo, että kukaan aikuinen tai työntekijä ei ole niin kuin puuttunut. Just. Että, se on pahinta. Et siihen on haluttu niinku tehdä muutos. Yeah. Se niinku sä sanoit tosi hyvin just sille, että se on aina aikuisen vastuulla. Kyllä, todella. Että aikuisten pitää puuttua ja mutta sillä tavalla niinku aikuisetkin sitten voi olla välillä vähän niinku toimettomia niiden tilanteiden edessä, ettei sitten tiedetä, että mitä pitäisi tehdä, mutta että me paljon koulutetaan urheiluseuroja ja nimenomaan niitä aikuisia, jotka siellä on mukana, että miten sitten voitais niinku siihen puuttua, mutta että varmaankin niin kuin tärkeintä olisi siinäkin se, että niin kuin niistä asioista ylipäätänsä puhutaan. Kyllä. Että niin kuin tiedetään, että minkälaiset asiat on niitä, mihin niin kuin pitää puuttua. Ja niin kuin, että niin kuin tunnistetaan se, että mikä on niin kuin oikeasti sellaista käytöstä, mikä niin kuin voi toisesta tuntua siltä, että hei, mulla ei ole niin kuin hyvä olla, mä en enää halua tulla tänne, tai musta tuntuu, että mut aina jätetään ulkopuolelle. Että milloin niin kuin aikuinen sitten jotenkin puuttuu siihen ja mitä työkaluja se niinku käyttää siihen. Ja nimenomaan myös ehkä mä ajattelen, että tosi tärkeä juttu on se, että ei ole niinku semmoinen ylhäältä alaspäin tuleva, vaan semmoinen niinku yhdessä tekeminen. Just näin, sehän se on tärkeää. Että kuunnellaan niitä niinku ihmisiä, joiden sitä
harrastustoimintaa vaikka sitten niin tehdään. Kyllä, just näin, tosi hyviä pointteja. Ja sitten niin kuin kanssa aloin miettiä, että paljon saattaa siihen harrastustoimintaankin liittyä jotenkin semmoista, että hei, tämä nyt kuuluu tähän näin, että ensinnäkin puhuit just siitä vaikka sitä fyysisyydestä, että niin kuin vaikka tosi fyysiset lajit, että siinäkin tietenkin, että missä se raja menee, että milloin liikaa. Mutta just se, että niin kuin, eihän niin kuin, siis varsinkaan harrastustoiminnan, niin kuin sen on tarkoitus olla mukavaa ja kivaa ja hauskaa. Että niin kuin tavallaan, että missä menee sitten se niin kuin raja, että milloin se on sitten, niin kuin, mistä tietää, että se käytös on epäasiallinen. Milloin esimerkiksi voi ottaa yhteyttä olla yksin hankkeeseen. Siinä on tosi vaikea niin kuin sanoa mitään semmoista yhtä asiaa, kun tämä on just se, mitä mä ajattelen, että on niin kuin kaikkein tosi tärkeä jotenkin pitää mielessä, on se, että kun kaikki nämä on niin yksilöllisiä. Just näin. Että se, mikä niin kuin toisesta tuntuu hassuttelulta ja vitsiltä, niin toisesta voikin tuntua kiusaamiselta. Aivan. Ja se, missä menee niin kuin meidän kehon rajat ja mielen rajat, niin se on aina niin yksilöllistä, että se, että jollekin voi olla vaikka niin kuin jostain niin kuin omasta elämästä johtuvista syistä, niin joku asia voi nimenomaan olla vähän kipeä tai vaikea tai arka. Että jotenkin niin kuin muistetaan se, että mikä mulle tuntuu hyvältä, niin se ei välttämättä ole se sama sille kokemus toiselle. Sille toiselle. Yes, että nimenomaan niin kuin, siinä mä kannustaisin kaikkiin nimenomaan kiinnittää huomioon siihen niin kuin omaan tunteeseen. Että jos susta tuntuu siltä, että tässä on niin kuin huono olla, tämä niin kuin jollain tavalla niin kuin tuntuu musta vaikealta tai hankalalta, niin se on niin kuin musta ihan riittävä syy. Kyllä, todella onkin ottaa. Ehdottomasti. Ja sitten siinäkin niin kuin, se on... Ymmärrän tavallaan myöskin sen, että sitä on varmasti vaikea myös sanottaa niin kuin vaikka siinä urheiluseurassa tai harrastotoiminnassa, missä on mukana, niin kuin altistaa itsensä, se on aika haavoittuvaa myöntää, että heitä on tosi loukkaavaa. Siis ehdottomasti. Ja siinä mä ajattelen, että niin kuin sen lisäksi, että koulutetaan niin kuin aikuisia ja niin kuin opetetaan niin kuin ihmisiä jotenkin ottamaan niitä niin kuin tapauksia vastaan ja puuttumaan niihin, niin sen lisäksi mun mielestä olisi tosi tärkeää niin kuin puhua siitä, että miten niin kuin sanoo, että kun sä koet häirintää tai kiusaamista, niin miten sä niin kuin voit sanoa sen silleen, että sä et aseta itseäsi tosi niin kuin alttiiksi. Kyllä, ja musta se on välillä jopa niin kuin, vähän niin kuin hurjaa, että sitä niin kuin itse joutuu puuttumaan. Että sen takia esimerkiksi on tosi tärkeää, että niin kuin pidetään myös kavereiden niin kuin, puolia, että sanotaan, jos niin kuin havaitaan jotain epäasiallista käytöstä, niin kuin joka tapahtuu jollekin toiselle. Kyllä. Ja sitten niin kuin taas, jos joku tuo jossain tilanteessa ilmi, että hei, että musta tämä tuntuu epämukavan, niin ollaan niin kuin hyviä kavereita, ollaan niin kuin ihmisiä toisillemme ja seistään niiden vieressä ja ollaan silleen, että hei, kuulitteko te, että hän sanoi, että hänestä ei tunnu hyvältä, niin nyt tässä tulee stoppi. Kyllä, ja just toi, että puuttuu siihen, ja varsinkin niin kuin jos näkee, että ne omat kaverit jotenkin toimii typerästi, että puuttuu myös sit siihen niin kuin omien kavereiden se toimintaan, eikä jää vaan sitä vierestä katsomaan, koska se on sit myös tavallaan mahdollistaa sit sen häiriökäyttäytymisen tai sen häirinnän. Ehdottomasti. Jep. Ja hei, mahtavaa, haluan kommentoida siellä, Miska Makkonen on niin kuin esimerkillisesti... On niin kuin sanonut, että on pahoilla, että on toisen on pitänyt kokea tuollaista. Se on nimenomaan just sitä, että jotenkin suhtaudutaan niihin niin kuin toisten kokemuksiin. Niin kuin. Eikä millään lailla niin kuin siis aleta myöskään vähättelee, että niin kuin mitenkään, että jotenkin oma fiilis ehkä siitä harrastustoiminnasta, että monesti kuulee, että no se nyt kuuluu siihen vaan, että kuulee, että niin kuin, se on kuule se homman nimi. Näin, että ei sitäkään, niin kuin, mihinkään lajiin ei pitäisi kuulua häirintä tai väkivalta. Ja jos kuuluu väkivalta, saattaa esimerkiksi taistelulajeissa, mutta silloinkin se on niin kuin kontrolloitua ja harjoiteltua. Ja toi oli itse asiassa hyvä, kun sä otit tuon esiin. Musta on niin kuin tärkeä puhua myös siitä, että vaikka johonkin lajiin kuuluu vaikka joku tietynlainen vaikka fyysinen oleminen, että jos siihen vaikka kuuluu tämmöinen... Niin kuin, no vaikka nyt joku kamppailulaji, että siihen kuuluu lyönnit ja muut, niin sitä ei niin kuin pidä ottaa semmoisena itsestäänselvyytenä, että sitten nämä samat ilmiöt kuuluisi niin kuin sinne niin kuin kentän ulkopuolelle. Että joka kerta, kun jonkun ihmisen kanssa on semmoisessa fyysisessä tai niin kuin kontaktissa, niin sille pitää pyytää lupa. Joo, ja pelikenttä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että se, että niin kuin astutaan sinne pelikentälle, niin se on niin kuin luvan anto sille, että nyt näin saa tapahtua. Mutta se ei niinku enää päde sit sen niinku kentän ulkopuolella. Joo, toi on tosi hyvä kyllä pitää mielessä ja niinku tosi
tosi tärkeää. Niin kuin. Totta, miten sitten, no niin, no just tuossa niin puhuttiinkin just tuosta väkivallasta häirinnästä, niin tota, mutta sitten sä mainitsit siinä alussa, että sit, niin kuin on myös seksuaalista häirintää. Hmm. Mistä sitten niin tavallaan, vähän sama juttu, missä sen sitten tietää ja tuntee, hmm. että niin tämä on nyt niin kuin... Hmm. No niin, se onkin. Ei varmasti myöskään mikään helppo ei, mutta tosi tärkeä ja, niin kuin, ja mä luulen, että se onkin vaikea tunnistaa. Jep. Seksuaalinen häirintä on niin kuin semmoinen niin kuin omalla laillaan niin kuin ihan taas niin kuin erilaisilla jotenkin ulottuvuuksilla olevaa niin kuin, epäasiallista käytöstä. Et kun seksuaalinen häirintä nimenomaan loukkaa jollain tavalla sitä niin kuin meidän omaa oikeutta meidän niin kuin omaan seksuaalisuuteen ja niin kuin meidän omaan niin kuin fyysiseen ja emotionaalisiin rajoihin, että me saadaan niin kuin vetää ne itse ja me saadaan itse määritellä, että ensinnäkin, että miten meitä vaikka niin kuin, miten meille puhutaan, miten meidän niin kuin kehosta puhutaan, miten meidän seksuaalisuudesta puhutaan, miten meidän murrosiästä puhutaan ja jotenkin, niin kuin, että seksuaalista häirintää se on silloin, kun joku jollain tavalla niin kuin, käyttää jotenkin sun seksuaalisuutta vaikka semmoisena niin kuin välineenä jollain tavalla niin kuin seksuaalisoida sua tai jotenkin niin kuin loukata sua tai jollekin niin kuin tehdä semmoisen niin kuin ahistavan tai painostavan ilmapiiri. Et se voi olla vaikka homottelua, eli niin kuin heitetään jotain niin kuin toiselle silleen, hei mitä homo, niin kuin hyvin niin kuin tyypillinen ehkä tämmönen niin kuin seksuaalisen häirinnän muoto. Ja vaikka se niinku usein saattaakin tuntua hölmöltä, että se ei niinku, että mitä nyt vitsillä vaan tämmöisiä heitellä. Niin sit sä et kuitenkaan voi koskaan tietää, että niinku, että miltä se siitä toisesta niinku tuntuu. Ja toinen ilmiö on myös tämmönen niinku huorittelu, että niinku jollain tavalla käytetään sitä semmoisena niinku vallan välineenä, että jotenkin halutaan vaikka alentaa toista tommosilla niinku vitseiksi vaan verhoilluilla. Ja no sit se voi olla myös niinku semmoista ihan niinku fyysistä, että jotenkin niinku pyllylle läpsäsy tai jotenkin semmoinen niinku toisen intiimialueelle jotenkin niinku kouriminen tai muut, että ne on niinku kaikki myös semmoista, että sit se menee niinku helposti myös jo tonne ahdistelun puolelle, että niinku siellä alkaa jo noin rikoksen tunnusmerkit täyttymään. Joo. Mutta et ehkä se niinku seksuaalinen häirintä on enemmän sit semmoista niinku sanallista ja semmoista niinku ilmapiirin luomista ja semmoista jotenkin niinku se tilanteen seksuaalisoimista ilman sitä, että molemmat on siinä jotenkin mukana. Joo. Ja se tuntuu niinku kivalta. Erittäin hyvä määritelmä. Tässäkin myös niinku sama juttu kuin siinä häirinnässä ja siinä niinku kiusaamisessa väkivallassa, että niinku myös se, että tavallaan milloin se raja on ylitetty, niin viimeistään silloin, kun susta alkaa itsestä tuntua pahalta. Ja sitä ennenkin voi niin kuin, se alkaa mietityttämään, että onko tämä ok, niin kannattaa ainakin ottaa varmasti asia puheeksi, että mitä tämä tämmöinen käyttäytyminen on. Ja herkällä korvalla sitä, että kun joku sulle sitten niin kuin siitä huomauttaa, niin vaikka se voi olla välillä vähän vaikeaa ottaa vastaan sitä, että joku sulle huomauttaa sun käytöksestä, niin pyrittäisiin kuitenkin aina siihen, että jos joku sanoo, että hei, ei tunnu kivalta, niin kiittää ja sanoo, että no kiitos kun sanoit ja ettei jatketa. Nimenomaan, ja just tuossa varsinkin niin kuin ehkä just tuollaisessa niin kuin homottelussa ja sanoit sitä huorittelusta, niin kuin, että vaikka sitä kaveriporukassa niin kuin vitsillä heittää, niin se saattaa kuitenkin aina loukata jotakuta. Niin että jos niinku itse voi myös miettiä sitä käyttäytymistä, mutta just niinku sanoit, että sit jos joku tulee sitä huomauttaa, niin ei sitä tarvitse niinku itseään soimata, vaan niinku sit, hei okei, en käytä sitä sanaa enää, mennään tästä yhdessä, jatketaan eteenpäin. Miten sitten tämmöisessä häirinnässä tai niinku, tästä niinku, seksuaalisesta häirinnästä tai tämmöisestä, niin onko siinä sitten jotain eroja niinku, esimerkiksi tyttöjä ja poikien? Teillähän voi ottaa siis molemmat sukupuolet, tai kaikki sukupuolet yhteyttä. Niin, onko näissä jotain eroja? On niissä eroja. Siis, niin kun, sanotaan, että syy sille, miksi niissä on eroja, niin siinä on varmaan niin kun moninaiset taustat, että varmaan niin kun se kulttuuri
niin kuin on jotenkin kasvanut erilaiseksi ja niin kuin sitä myös ehkä tietyllä tavalla ruokkii ne jatkuvat ilmiöt, että niin kuin tämä, vaikka tämmöinen niin kuin homottelu helposti on, niin kuin, sitä ehkä näkee enemmän ja kuulee enemmän siellä niin kuin vaikka poikien pukkari käyttäytymisessä tai poikien harrastustoiminnassa. Ja sitten taas niin kuin, tämmöinen niin kuin huorittelu saattaa olla helposti semmoista niin kuin, se on aika niin kuin yleensä semmoista aika brutaaliakin niin kuin, kiusaamista ja häirintää sitten niin kuin tyttöjen puolella voi olla, mutta kyllä sitä niin kuin tulee sit myös puoli ja toisin, että sitä niin kuin, tulee sekä niin kuin pojilta tytöille että sitten tytöiltä voi tulla pojille, mutta että ehkä niin kuin, varmaan niin kuin poikien niin kuin, seksuaalisessa häirinnässä ehkä niinku hiukan enemmän näkyy se semmoinen ilmiö vielä sellaisesta, että verhotaan se niinku vitsiksi. Just, kyllä. Että ollaan vähän silleen, niinku, että no älä nyt niin, oo tollanen ja et, älä kyllä, nyt niin ota tosissaan tätä, kun mä vitsillä vaan heitän sulle. Että et se on niinku semmoinen niinku vähättelyn kulttuuri. Et jotenkin, ja sitten myös se, että ei ehkä niinku uskalleta sanoa, Että jotenkin niinku ei uskalleta olla haavoittuvaisia siinä, että voi vaikka sanoa, että hei, toi ei niinku tunnu musta kivalta, että lopeta. Niin jotenkin se, että sit vähän pelätään sitä, että no, et onko mä nyt sit nynny tai jotenkin, että niinku, otetaanko mut tosissaan enää, jos mä niinku uskallan puuttua. Mutta tälleen niinku elämän kokemuksen myötä voin sanoa, että kovimpia tyyppejä on nimenomaan ne, jotka uskaltaa omista rajoistaan pitää huolta ja toisista kavereista nimenomaan pitää huolta. Tuo oli erittäin hyvin sanottu kyllä, että nyt kaikki katsoo, että älkää antako muiden ylittää teidän rajojanne, vaan laittakaa sille stoppia, pitäkää huolta myös ystävienne rajoista. Tuo oli kyllä tosi hyvin tiivistetty. Tämä on kova aihe kyllä. Haluaisin puhua, mutta en tiedä mistä. Kuule, Miska, soittelepa meille poikien puhelimeen, niin siellä saat puhua. Ei tarvitse edes tietää, mistä haluaa puhua. Siellä meidän kollegamme on vastailemassa. Täällä on sen verran supliikkejä tyyppejä töissä poikien puhelimessa, etteiköhän sieltä kuule. Kyllä, sieltä kuule löytyy. Sieltä kuule Rampo tulitukea antaakin siitä kuule rimpauttelette. Soittaminen on maksutonta ja täysin anonyymiä. Ja et ole yksin palveluun pääsee sitten et ole yksin.fi kautta. Siellä ei tällä hetkellä taida kukaan olla vastaamassa. Mutta no siellä ei nyt just ole hetkellä ketään. Että jos se on, niin ilmoittakaa ehdottomasti, että sit siellä on kyllä joku niin muu kuin minä. Just ne. Jep. Miten sitten, niin kuin siis, toki nyt ollaan paljon puhuttu just tässä niin kuin häirinnästä, ja niin kuin, että se, ja varsinkin niin kuin teidän toiminnassa se niin kuin liittyy tosi paljon niin kuin siihen harrastustoimintaan ja niin kuin kouluun, mutta onko sitä olla jossain muualla, että niin kuin tavallaan, että mitä tarkoitetaan sillä harrastustoiminnalla, että onko tämä vaan niin kuin jääkiekko ja futis seuraus, voiko tämmöistä olla jossain muualla? No ehdottomasti. Myöskin tämmöistä häirintää seksuaalista. Ehdottomasti. Ja siis vaikka niin kuin et ole yksin palvelu on luotu nimenomaan niin kuin urheilun ja niin kuin tämmöisen niin kuin liikuntaharrastusten ympärille, niin mä ajattelen, että nämä niin kuin samat asiat pätee tosi moniin erilaisiin yhteisöihin ja niin kuin harrastustoiminnassa usein pätee vähän samantyyppiset niin kuin lait siinä, että tehdään niin kuin yhdessä usein ja niin kuin on joku asia, joku agenda, mitä niin kuin halutaan jotain oppia tai niin kuin tehdä, mutta sitten on tietty niin kuin on harrastustoimintaa myös, mitä tehdään yksi, että jos nyt niin kuin treenailee kitaran soittoa kotona, niin tietty siinä nyt on vähän erilaiset niin kuin dynamiikat, kyllä, mutta eihän sitä tiedä, vaikka siellä sitten himassa olisi joku huoltaja, joka käyttäytyy epäasiallisesti. Totta, sekin on täysin mahdollista, että ei tarvitse myöskään niiltä huoltajilta kestää ihan minkälaista palautetta tahansa. Että ei missään nimessä. Mutta että mä ajattelen, että harrastustoiminta on sellaista, missä jotenkin tehdään jotain, mikä tuottaa sulle jotenkin mielihyvää, mistä tykkäät ja jotenkin joka on sun vapaa-ajalla tapahtuvaa toimintaa. Että silleen mä se ehkä määrittelisin. Se on tosi, tosi hyvä määritelmä. Meillähän täällä myös tavallaan mietitään harrastustoimintaa. Ja niin kuin, siis ylipäätään mietittiin, että miten saataisiin tämä Et ole yksi, eli niin kuin tämä kellarilive jotenkin niin kuin sovitettu yhteen. Niin me hiffattiin, että meillä on videopelaaminen, varsinkin täällä kellarilivessä on sitä paljon tehdään, ja se on niin kuin asia, minkä ympärille me ollaan tämäkin homma niin kuin tavallaan luotu. Niin
jos miettii vaikka omalla kohdalla, että itse en ole muuten en ole hirveästi harrastanut niin kuin, tuommoista niin kuin urheiluhommaa, mutta tota, videopelejä olen kyllä pelannut senkin edestä. Esimerkiksi kyllä sielläkin niin kuin just näkyy kaikenlainen häirintä ja huono käytös, niin tota, jos lähdetään tällä niin kuin videopelien näkökulmasta, niin onko se esimerkiksi tullut paljon yhteydenottoja liittyen videopeleihin? Ja miten semmoisessa maailmassa niin kuin toimitaan? Onko sulla jotain vinkkejä antaa? No hei, toi on tosi kiinnostavaa. Mä oon miettinyt tosi monta kertaa ja niin kuin viime vuoden puolellakin monta kertaa mietin, että pitäisikö meidän tehdä yhteistyötä niin kuin e-urheilijoiden kanssa, että, niin kuin, että samantyyppisiä niin kuin ilmiöitä sielläkin on ja niin kuin se samalla tavalla siihen niin kuin menee aikaa kuin muuhunkin harrastustoimintaan. Että niin kuin, mä ajattelen, että siellä olisi myös hyvä olla samantyyppisiä niin kuin puuttumisen keinoja ja niin kuin sitä, että puhutaan tästä ilmiöstä ja niin kuin uskalletaan niin kuin sanoa, että hei, tämä on myös asia, mikä näkyy meillä täällä, kun se näkyy muuallakin. Että se pelimaailma ei varmaankaan ole jotenkin poikkeuksellinen saari kaikista muista toiminnoista. Mutta ehkä mä niin kuin haluaisin kuullakin sulta, sä oot siellä ollut siellä pelimaailmassa, niin oot sä kokenut itse siellä niin kuin jotain? Ehkä itse tavallaan, tai siis olen kyllä siis todellakin siis se, ja sitten tässä ehkä huomaa myös just sen, että kun tässäkin niin kuin melkein koko ikäni on videopelejä pelannut, niin sitten on jotenkin, no se kuuluu asiaan, että ja jos mä pelaan huonosti, niin se on ihan ok, että mua haukutaan ja dissataan ja niin kuin, niin kuin pyydetään poistamaan peliä, tekemään jotain muuta vapaa-ajalla, mikä on kyllä ihan fiksua, pitäisikin joskus tehdä jotain muuta, kun pelata niitä videopelejä, mutta tässä on just se ongelma, että on niin kuin, tavallaan videopeleihin se on niin jotenkin sisäänrakennettu se semmoinen, että se on ihan ok niin kuin, haukkua ja dissata ja niin kuin, syrjiä, mutta ei se oikeasti ole, ei se niin kuin millään lailla ole, ja sitten vielä niin kuin, no itse niin kuin mies oletettuna pääsen vähän helpommin kuin esimerkiksi sitten vaikka naiset, että jos sä niin kuin oot nainen ja pelaat vähän huonommin, niin se on kyllä saman tien tulee sanomista. Okay. Se on niin kuin tosi surullista ja tosi sääli, että ei sillä niin kuin sukupuolella ole yhtään mitään tekemistä sen pelaamisen kanssa ja niin kuin videopelejä pelataan sen takia, että on hauskaa. Sitten jos pelaa kilpatasolla, niin sit se on eri asia, mutta siellä nyt ei ehkä reagoidakaan sitten niin kuin siihen huonosti pelaamiseen niin kuin haukkumalla ja huutamalla ja niin kuin vittuilemalla. Mutta minkä takia, tai siis niinku, ihan sinne chattiinkin, että jos siellä joku osaa sanoa, että minkä takia siellä videopeleissä pitää niinku haukkua ja niinku dissata muita. Finkkari ainakin sinne chattiin tuli, terve. Finkkari on meillä paljon pelailee kanssa Overwatchia, ja tämä on siis tämmöinen verkkopohjainen räiskintäpeli, niin onko Finkkarilla kokemuksia syrjivästä käytöksestä siellä videopelimaailmassa. Miska kysyy myös, että milloin tulee sitä Overwatchia lisää. Sitä voisi kyllä tulla jossain vaiheessa. Katsotaan kyllä. Ihmiset on toksisia. Toksikkeja. Niin. Toksikkeja. Haluatko vähän avata? Niin, onko se? Niin. Mitä tarkoitat tuolla, Miska? Ja ehkä tuohon myös vähän kommenttia, että eipä se mikään ihme ole, jos keho ja mieli on vähän kuule jossain sekaavassa tilassa. Että toi murrosikä on kyllä, ainakin itse muistan, että se oli sekaavaa aikaa. Sitä se on, ja kuule se on semmoinen, mistä me täällä poikien puhelimessa melkein päivittäin kyllä keskustellaan niin kuin soittajien kanssa. Joo. Mutta hei, Finkkarilta tuli tuonne kommentti, mutta mä haluaisin hei kysyä sulta, kun sä puhuit tuosta videopeleistä, että siellä niinku oot kokenut sellaista, että siellä niinku tulee tätä dissausta. Joo. Ja niinku sitten jos pelit menee huonosti, niin niinku sitten kannustetaan, että voi lähteä ja muuta, niin ootko sä ikinä kohdannut mitään semmoista, että onko joku puuttunut siihen, että ootko sä nähnyt semmoista kulttuuria siellä? Olen nähnyt sitäkin, ja sitä niin kuin näkee, tai tuntuu myös, että sitä näkee niin kuin päivältä niin kuin enemmän, että siihen niin kuin puututaan. Et ennen se oli niin kuin jotenkin niin kuin automaattisesti, että se meni läpi. Ja myös jotenkin ehkä niin kuin videopelejä pelaavat on ehkä myös jotenkin tavallaan niin kuin karaistunut sen myötä. Et ei ole varmaan yhtään pelaajaa, joka on niin kuin jotain tommosia monipelejä pelannut, se ei olisi jotain haukkuja joskus saanut. Ja siihen just liittyy tosi vahvasti se, että no hei, se kuuluu asiaan, että sun pitää nyt vaan kestää se, että opi pelaamaan, niin sitten ei sulla huudeta.
Mutta ei se, se on tosi huono tekosyy vaan, ja niin kuin sen, se vaan mahdollistaa sitä huonoa käytöstä. Ja sen takia se on tosi tärkeää, että kaikki siihen myös puuttuu, ketkä sitä näkee. Ja itsekin, tosi nykyään kyllä pelailen vähän vähemmän niin kuin tommosia pelejä niin kuin muiden kanssa. Tai jos pelailee, niin sitten pelaa niin kuin kavereiden kanssa, missä sitten ei ole samaa ongelmaa, koska ne on kavereita ja kaikki tietää, miten homma toimii. Että se nyt olla kavereille huutamaan kesken peliä. Että mä voisin ehkä tohon niin kuin jotenkin vähän vielä niin kuin syventyä tohon asiaan jotenkin, että miten siihen niin kuin voisi sit puuttua siellä. Et mä ajattelen, että se on kyllä niin kuin itsessään omanlaisensa taito, että niin kuin osaa puuttua semmoiseen epäasialliseen käytökseen. Se ei ole millään lailla helppoa. Että, miten sä ajattelet, että miten sä puuttuisit? No siis ihan puuttumalla, siis huomauttamalla, että ei ole ensinnäkään ok, riippuen tietenkin millaista se on. Se käyttäytyminen, että jos se niinku, jos saman tien aletaan jotenkin sit niinku käyttämään niinku vaikka just homottelua tai jotain vastaavaa, niin ensinnäkään ei ole homottelu, ei ole mitään niinku haukkumista ja niinku kenenkään seksuaalinen suuntautuminen ei ole mikään haukkumisjuttu. Mutta myös sit siihen, että niinku kertoo sille, että hei, nyt sä huudat sun tiimikaverille, tämä ei auta mitään. Sen sijaan, jos sulla on jotain asiaa, niin anna se palaute rakentavasti. Sen sijaan, että sä caps lockit päällä huudat kurkku suorana. Ja että kun palautetta on ihan ok antaa, mutta siinä on tosi iso ero, että miten sä sen palautteen annat siinä pelin tuoksinnassa. Ja puuttuu siihen. Toki nykyään monessa pelissä on myös se, että pystyy niinku hiljentämään ne pelaajat. Et sitten vaan jos niinku huomaa, että no, tämä kaveri nyt ei ota niinku nokkiinsa, että nyt niinku ei auta vaikka mitä sille sanoisi, niin sitten vaan laittaa kaverin mutelle. Niin pysyy ainakin omat pelit mukavina, kun ei tarvitse kuunnella sitä. Että. No niinpä. Chatti käy kuumana. Joo, tämä on asia, mikä kuule herättää paljon keskustelua. Taistelupeleissä on eniten toksik ihmisiä. Se on monesti, varsinkin kun siinä on se kilpa. Ja tähänkin itse asiassa just se, että kun siinä monesti on se kilpailullinen aspekti, että kun ihmiset pelaa niin kuin sitä peliä saadakseen niin kuin tietyn niin kuin saavuttaakseen tietyn taitotason. Ja niin kuin, jos pelaat, tai niin kuin, jos tulee tappioita, niin se taso tippuu, jos voitat, niin se taso nousee. Niin se varmasti myös, varsinkin tuollaisissa joukkuepeleissä, missä sä pelaat niin kuin 5-5. Se on tosi vaikeaa itse niin kuin kantaa sitä muuta joukkuetta harteilla, että se vaatii aina se, että se koko joukkue toimii. Niin senkin takia sitä varmaan sit niin kuin ärsyttää tosi nopeasti, että vaikka itse tekee kaikkeensa, mutta sitten siellä on ne pari heikompi tasosta pelaajaa, niin se on jotenkin tulee helpommin purettua se. Onko siellä pelimaailmassa mitään semmoisia? Mä mietin tämmöistä niinku raportoinnin tai ilmoittamisen niinku väyliä. On siellä tosi tosi moni pelipoikkeuksetta niitä tarjoaa, mutta ei ne ole tähänkään asti toiminut 100-prosenttisesti. Kyllähän ne niinku sitä kitkee, mutta sitten tosi moni, jos ne saa vaikka uiset bännit johonkin peliin, niin sitten ostaa sen peli uudestaan. Niin. Samaa menoa jatkuu. Joo. Arvoin se. Sille aktiivisesti niitä kuitenkaan poistaa. No mutta täällähän me istutaan kuule juttelemasta niin, näistä, kyllä, niin josko muutosta näin. Olisi jossain vaiheessa sinnekin luvassa. Se. Mutta tässäkin just, että niinku tavallaan miten se yhdistyy, että niinku just vaikka kilpaurheilu, että sekin on niinku varsinkin viimeisen 10-15 vuoden aikana noussut niinku ihan uusiin sfääreihinkin, niin varmasti sitä epäasiallista käytöstä niinku sielläkin, jos vaikka harrastaa jotain, ja jos on seurassa jotain videopelaamista, niin voiko silloin olla yhteydessä, että tulee yksin jos on puhelimeen niin chattiin? Jos kokee on vaikka niin. Ehdottomasti siis kaikki, mikä urheiluun jotenkin liittyy. Ja sitten oikeastaan niin tutkimusten mukaan niin se niin häirintä ja epäasiallinen käytös, niin se saattaa muuttua vielä vakavammaksi, mitä niin korkeammalla tasolla pelataan. Että se vähän niin piiloutuu helposti sinne rakenteisiin, että niin siellä matalammalla tasolla, kun pelataan, niin sitten se saattaa olla vähän semmoista, jotenkin siihen arkeen, jotenkin semmoista niin kuin, siellä vähän niin rivien välissä ja vähän semmoista niin arkista ja niin semmoista niinku seksuaalista häirintää tai enemmän semmoista niinku häirintää. Joo. Ja jotenkin. Mutta sitten kun mennään sinne korkeammalle tasolle, niin sanotaan, että mitä niinku kovemmat panokset on ja jotenkin miten niinku enemmän jotenkin tunteella. Joo. Ihmiset suhtautuu siihen, niin sitä niinku alttiimpi se sit myös on semmoisille niinku vakavemmille. Just. Että
et valitettavasti se usein on näin ja niinku sen takia siihenkin on hyvä niinku puuttua. Just näin. Siellä Finkkari sanoi, että se on hyvin monesti just näin, että kolmasosa peleistä hävii tiimin takia, kolmasosa voita tiimin takia ja kolmasosa menee omaan piikkiin. Mm. Niin varmaan huonossa kuin hyvässäkin. Ja Miska sanoi, että mä luulen, että mä oon top 500 parhaissa sarjapelaajissa Overwatchissa. No niin, siinä alkaa olla jo hyvin sitten sarja hanskassa kuule. Mut joo, se on tota... Ja just, että niinku tosi jännä, että ei se... Että vaikka on tämä ikuinen debatti, että onko se e-urheilu nyt urheilua, että siinä on kuitenkin hiiri ja näppis. Mutta sitten kuitenkin samanlaisia lieveilmiöitä on sitten niinku kuitenkin tämmöisessä e-urheilussa ja oikeassa urheilussa. Niin. Mm. Joo, ehdottomasti. Ja mun mielestä nämä on vähän kanssa tällaisia, että itse saa vähän niinku määritellä myös sitä, että siihen laittaa paljon usein aikaa ja panosta, ja jos sitä niinku oikeasti jotenkin haluaa tehdä semmoisella... Niinku kovalla intensiteetillä, niin miksei se voisi olla ihan yhtä lailla niin kuin urheilua. Et mun mielestä tämä on vähän sellainen, että ei kaiken urheilun tarvitse olla mihinkään niin kuin semmoiseen keholla tehtävää jotenkin. Ja onhan tuossa toisaalta sormet. Niin, sormet no se on totta, sormi kyllä. Jep. Just joo. Näin. Miten tota vielä niin kuin, tuosta teidän palvelusta niin tota, tällä yleisellä tasolla, niin minkälaisia yhteydenottoja teille tulee? Joo, meille tulee suuri osa yhteydenotoista tulee chatin kautta. Joo. Ja niin kuin useimmiten chattiin yhteyttä ottaa niin kuin nuoremmat. Jostain 12 niin kuin 25 on meidän ehkä niin kuin sellainen yleisin ikäryhmä, joka chatin kautta meille juttelee, mutta meille tulee aika monenlaisia yhteydenottoja. Suurin osa koskettaa jollain tavalla niin kuin häirintää. Että on niin kuin useimmiten ehkä semmoisia vähän lievempiä seksuaalisen häirinnän tapauksia. Tietenkään niin kuin yhtäkään häirintätapausta ei missään nimessä pidä ottaa niin kuin kevyesti ja niin kuin niihin kaikkiin pitää puuttua ja suhtautua niin kuin asiaan vaativalla vakavuudella. Mutta että ne on niin kuin usein sitten semmoisia tapauksia, mitkä ei vaikka esimerkiksi rikoksen tunnusmerkkejä niin kuin täytä. Mutta ne voi olla vaikka jotain just semmoista, että joku joukkuekaveri on vaikka niin kuin jatkuvasti tulee liian lähelle tai heittää jotain niin kuin rivoa läppää tai just jotain homottelua. Tai sitten se voi olla esimerkiksi jotain semmoista vaikka niin kuin toisen alusvaatteiden kommentointia. Jotenkin niin kuin, että unohdetaan se, että oikeasti niin kuin kenenkään kehoja ja niin kuin alusvaatteita kyllä. Ja muita, niin niitä ei kuulu kommentoida. Et ainoastaan niin kuin sit, kun se on joku semmoinen, että sä oot kaverinkaan ja te ootte käynyt bokseriostoksilla, niin silloin ihan ok sanoa, että hei, näin. Siistit bokserit, mutta ei etenkään niin kuin koskaan mitään niin kuin loukkaavaa tai semmoista niin kuin toiselle epämukavaa oloa tuovaa kommenttia, jep. Niin niitä ei, niin kuin, ne ei kuulu. Ne ei kuulu sinne pukkareihin ja ne ei kuulu sinne harrastustoimintaan. Mutta semmosia tulee paljon, mutta sitten tulee myös jonkun verran semmosia ihan niinku vakavempia tapauksia, että missä on sitten niinku oikeasti ollut tosi vakavaa seksuaalista rajan ylitystä ja että on niinku väkivaltatapauksia ja muuta, että niitäkin sitten välillä tulee. Jep. Miten te sitten niinku tommosissa tilanteissa toimitte, jos vaikka niinku miettii, että vaikka valmentaja käyttäytyy epäasiallisesti, niin oletteko sitten yhteydessä sinne joukkueeseen vai käytettekö sitä asiaa, niin kuin annatte vaan niin kuin sitä tukea sille yhteydenottajalle, vai niin kuin mikä teillä on toimintamalli tässä? Joo, tosi hyvä kysymys. Mä ajattelen, että niin kuin meidän palvelun niin kuin ensisijaisen tärkein juttu on se, että ensinnäkin se tyyppi, joka tulee meille juttelemaan, niin se kokee, että hei, että mä saan nyt tulla kertoa tämän mun jutun. Ja niin kuin mä saan sille jollain tavalla niin kuin oikeutuksen, että hei, että se miltä musta tuntuu, niin se on ihan ok. Ja multa saa tuntua tältä. Ja, niin kuin, ja usein niin kuin ihmiset tuleekin nimenomaan hakea sen vahvistuksen sille, että oliks tää häirintää, oliks tää epäasiallista, saaks musta tuntua tältä ja onks nää muut toiminut väärin. Et yleensä sillä jo päästään niin kuin tosi pitkälle, että tulee sellainen huojentunut olo, että hei, että okei, mä en olekaan yksin tänkaan. Ja niin kuin mut otetaan tosissaan.
Mutta sitten sen jälkeen tietenkin lähdetään niinku miettimään yhdessä, että miten tässä niinku voitaisiin sit edetä. Että jos on jostain vakavasta kyse, niin tietenkin aina niinku poliisille ilmoitus, jos on niinku rikosepäily. Ja etenkin, jos on niinku alle 16-vuotiaista kyse, niin silloin meillä on niinku velvollisuus tehdä rikosilmoitus. Mutta jos on niinku kyse täysikäisestä, niin silloin ei niinku velvollisuutta meillä ei ole, mutta niinku suositellaan, jos on jotain niinku tosi vakavaa tapahtunut. Mutta muuten me sitten yleensä esimerkiksi ohjataan, että hei, et miltä susta tuntuisi, että käy juttelemaan sun valmentajalle, tai jos se on sitten se valmentajalta, joka on sitä epäasiallista käytöstä niinku tehnyt siellä, niin sitten, että no voit sä käydä juttelemaan vaikka niinku teidän seuran vaikka hallituksen puheenjohtajalle, tai löytyisikö sieltä joku huoltaja tai joku aikuinen, jolle sä uskaltaisit jutella. Tai ihan vaikka, aloitan vaikka sun joukkuekaverista, kyllä, mutta että jollekin aikuiselle kuitenkin olisi hyvä kertoa. Ja muistaa just sen, että ei tarvii kestää ja sietää. Mm. Että jos se tuntuu itsestä epämukavalta, niin sitten vaan matalalla kynnyksellä on joku turvallinen aikuinen, niin toivottavasti sitten sieltä siihen epäasialliseen toimintaan puututtaisiin. No näinpä. Ja just sitä, niin kuin te oli hyvin sanottu, just että niin kuin matalalla kynnyksellä, ja jotenkin mä ajattelen, että ei ole liian pieniä asioita, että pienet asiat kasvaa suuriksi, tai pienet purot kasvaa suuriksi niin kuin joiksi, jos niitä pitää sisällään, että niin kuin mieluummin käy niistä puroista juttelemassa, just, todellakin. kun niistä isoista joista sitten. Kyllä, nimenomaan. Ja tavallaan ei ole liian pientä puroa, mistä ei voisi käydä juttelemaan. Että, että niin kuin tuossa alussa sanottiin, että niin kuin mihinkään harrastukseen tai muuhunkaan toimintaan ei kuulu se epäasiallinen käytös tai seksuaalinen häirintä. Tai ei oikeastaan niin kuin millään elämän osa-alueella, no ei keksi mitään, missä on ok, että tulisi seksuaalisen häirinnän kohteeksi. Että no ei missään nimessä. Pidetään huolta niistä omista rajoista ja muidenkin rajoista. Niin ja sitten mä ajattelen, että niin kuin pidetään huoli jotenkin siitä, että itse pyritään toimimaan niin, hyvin. Näin, että niin jokainen pitää huolen siitä niin itsestään siinä mielessä, että, niin kuin, että se mitä sä teet ja miten sä puhut ja miten sä käyttäydyt, niin otetaan niin vastuu siitä. Kyllä. Ja jotenkin mä ajattelen, että aina on hyvä silleen, jokainen uusi päivä on uusi mahdollisuus myös jotenkin niin toimii aina paremmin. Että jos vähän niin tunnistaa itsessä, mä luulen, että jokainen tunnistaa, niin semmosia, että okei, että hei, joskus en ole ihan skarpisti sanonutkaan juttuja, tai no joskus on kyllä vähän saattanut heittää vähän tyhmää läppää, tai että onkohan tämä nyt tuntunut, niin jotenkin niin myös semmoinen, niin että on tosi ok olla silleen, että no mut hei, pitäisiköhän mun nyt huomenna ehkä vähän toimia paremmin ja voisinkohan mä niin kuin nyt jotenkin jatkossa pyrkiä siihen, ettei ainakaan aina jatkaisi sitä sitten. Joo, toi on kanssa tosi hyvä pointti, että ottaa myös vastuuta siitä omasta niin kuin käyttäytymisestä, jos niin kuin huomaa tai tajuu joku päivä vaikka, että ei vitsi, nyt tuli muuta sanottua ehkä jotain typerää, vaikka kukaan ei siihen siinä tilanteessa reagoi, niin sitä voi aina niin kuin seuraavana päivänä olla käyttämättä niitä sanoja tai pyytää anteeksi että on ehkä käyttäytynyt. Ja siinäkin, että, niin kuin, että vaikka sä et toiskaan käyttäytynyt ehkä epäasiallisesti, mutta sulla itsellä on sellainen fiilis, että ehkä nyt tuli epäasiallisesti käyttäydyttyä, niin aina voi niin kuin sitä, jos ei nyt pyydä anteeksi, niin keskustella siitä, että hei, nyt tuli sanottu tyhmiä asioita, sori siitä, että niin kuin, miten jatkossa. Ja sitten sulle sanotaan varmaan, että joo, ei ollut mitään niin kuin no hard feelings tai muuta, että myös siinä niin kuin omasta käyttäytymisestä on tosi hyvä oppia kantamaan vastuuta kyllä jossain vaiheessa, koska mitä nuorempana sen oppii, niin sitä helpompaa se on sitten vanhempana. Että sen sijaan, että kun sanoo, mitä sylki suuhun tuo, niin miettii ehkä sen 2 sekuntia ennen kuin sen rykäsee ulos. Niin, ja se saattaa luoda niin kuin aika hyvää jotenkin yhteyttä myös muiden ihmisten välille. Kyllä. Että aika niin kuin suoraselkäinen tyyppi on, joka menee juttelemaan toiselle ja sanoo, että hei, että se mitä mä sanoin tai tein, niin se ei ehkä tainu olla nyt kauhean ok, tai että miltä se susta tuntui. Niin mä oon aika varma siitä, että sillä toisella ihmisellä tulee semmoinen olo, että okei, että vau, että kylläpä sä oot niinku jotenkin suoraselkäinen ja hyvä tyyppi, että sä tulit sanoa, että se on jotenkin myös usein niinku jotenkin auttaa ihmisiä niinku lähentyä ja jotenkin niinku luomaan semmoisen hyvän yhteyden, kun uskaltaa tietenkin, jos on nyt jotain niinku tosi ikävää sattunut, niin silloin ei tietenkään myöskään ole koskaan niinku vastuu ottaa sitä asiaa jotenkin niinku vastaan silleen, no eipä mitään, mutta että jos on niin kuin vähän semmoisista pienimmistä puroista kyse, niin usein se on niin kuin parempi käydäkin vähän sitten
omasta, tai niin kuin juttelemassa ja kysymässä, että mites voit ja jakselet ja onko kaikki ok. Just näin. Ja tota, vielä ehkä tälleen viimeiseksi voitaisiin tähän näin vielä ottaa tämä, että tota, millainen on turvallinen harrastuskaveri tai joukkuekaveri, kun ollaan puhuttu sitä omasta käyttäytymisestä, niin mikä on sun mielipide asia? Joo. No varmaan niin semmoinen mun oma ajatus siitä, että millaisista joukkuekavereista mä oon niin itse vaikka oman elämän aikana tykännyt, niin on sellaisista, jotka niin on semmoisia, tai joihin voi luottaa siinä, että ne niin pyrkii hyvään ja jotenkin, niin kuin, jotenkin on semmoisia niin reiluja ja jotenkin kaikki huomioon ottavia. Et tietenkään me ei kaikki voida koskaan olla koko ajan sellaisia, mutta jotenkin semmoinen, joka niin kuin tarvittaessa sanoo ja puuttuu tilanteisiin, ottaa vastuun omista jutuistaan ja omista sanomisistaan ja jotenkin niin kuin ottaa kaikki jotenkin mukaan, et ei tee semmoista niin kuin eroa muiden välille ja jotenkin niin kuin et sen sijaan, että hajottaa, niin tuo yhteen, niin semmoisten tyyppien kanssa on aika mukava, niin kuin, mukava tehdä yhdessä asioita. Ja sitten niin kuin, ehkä mä myös itse tykkään semmoisista niin kuin avoimista tyypeistä jotenkin, jotka, niin kuin, jotka voi myös niin kuin myöntää omia virheitä ja omia niin kuin, jotenkin semmoisia puutteita, että jotenkin musta se on niin kuin, jotenkin mukavaa ja se luo semmoista ilmapiiriä, että no eipä tässä nyt itsekään tarvi olla mikään täydellinen, kun niin kuin joku muukin uskaltaa sen myöntää, että välillä tulee mokailtua. Jep. Ja tuossakin just ehkä hyvä just, niin kuin pitää mielessä, että jos sulla alkaa vaikka joku valmentajan käytös mietityttämään, niin siellä pukuhuoneessa on todennäköisesti muitakin tyyppejä, ketä mietityttää se sama asia, että keskustelee sitä just niin kuin joukkuekavereiden kanssa. Ja jos huomaa ennen kaikkea, jos huomaa, että niin kuin se epäasiallinen käytös kohdistuu vaikka johonkin toiseen pelaajaan, kysyy vaikka niiden treenien jälkeen, että hei, miltä tuntuu, mikä fiilis. Että ei myöskään tavallaan jätä sit niitä joukkuekavereita sinne, no niinpä. Sinne tota, yksinään niiden fiilisten kanssa, jos on saanut vaikka jotain ryöpytystä valmentajalta, niin käy tsekkaamassa, että hei, mikä on jäänyt paska fiilis. No niinpä. Ja sitten mä ajattelen, että ei ole myöskään niinku semmoista yhtä oikeaa tapaa jotenkin olla semmoinen joukkuekaveri. Mä ajattelen, että jokaisen semmoinen yksilöllinen niinku tapa olla on musta tosi niinku arvokasta. Ja se on musta hienoa just, että meitä on niinku erilaisia ihmisiä. Kyllä. Toiset on hiljaisempia, toiset on vähän äänekkäämpiä, toiset on niinku jotenkin avoimempia, toiset on vähän jotenkin sulkeutuneempia ja mitä nyt sit ikinä. Mutta jotenkin silleen kuitenkin on niinku semmoinen olo, että jokainen niinku saisi olla sitä, mitä on, just mutta sitten niinku osataan tarvittaessa myös niinku puuttua kaikkeen semmoiseen, mikä ei niinku luo semmoista hyvää ympärilleen. Kyllä. Ja tossakin niinku, varsinkin kun miettii sitä omaa, tämmöinen aina pelaille niiden videopelien kautta, niin ikinä en ole kokenut sitä mitenkään niinku tota, että siitä olisi saanut jotenkin enemmän energiaa siitä, että joku alkaa haukkumaan mua. Mutta siitä taas saa heti törkeä hyvän fiiliksen, kun vaikka tekee asioita siellä hyvin siellä pelissä. Tai vaikka epäonnistuukin, niin sitten joku on siellä, että hei, ei mitään, nyt vaan kuule tukka sileeksi ja niin kuin uutta kokeilemaan. Että niin kuin, että jotenkin niin kuin pieneen mieleen on vaikea ymmärtää, että miten semmoinen dissaaminen ja jotenkin semmoinen on niin jotenkin iskostunut niin kuin harrastustoimintaan. Ja, niin kuin, ja se, että se just niin kuin sä sanoit, että niin kuin mitä korkeammalla sillä tasolla mennään, niin sitä jotenkin rajumpaa se on, että niin kuin luulisi, että se on sen positiivisen kautta, saisi myös niin kuin positiivisempia tuloksia, mutta tota. Niin ja siis mä ajattelen jotenkin, että musta se on myös ihana tunne, kun antaa jollekin hyvää palautetta. Niin on. Että sit tulee vähän sellainen, että näin. Ai vitsi. Ja siitähän se tiimihenki niin kuin nousee. Joo, ehdottomasti. Että niin kuin, että sillä niin kuin saadaan se homma niin kuin lentoon, eikä sillä, että aletaan ylittää jotain heikommin suorittanutta kaveria. Jep, niinpä. Ja voi itselleen miettiä ihan jotain semmoisia mukavia kivoja lauseitakin, että miten voi toista vaikka kehua jossain tilanteessa, mikä ei nyt mennyt sit kuitenkaan ihan putkeen. Että voi niinku sanoa silti jotain silleen, että mut hei, et me tehtiin hyvä duuni, me yritettiin parhaamme ja niinku jotenkin silleen, ei se mitään kivaa, että ollaan tässä yhdessä ja ei se mitään ensi kerralla paremmin. Tai jotain, niinku, että ne on niinku pieniä juttuja, mutta niillä on iso merkitys. Jep, just näin.
Sitten hei, voitaisiin tähän, tässäkin alkaa tosiaan aika pikkuhiljaa loppumaan, että voitaisiin vielä tähän loppuun tehdä täältä teidän nettisivulta, et ole yksin.fi. Löytyy tämmöinen, vilautetaanpa se isoksi, löytyy tämmöinen testi, että mistä tunnistaa, milloin ne omat rajat on ylitetty. Että jos niinku tavallaan itse ei ehkä jotenkin, tai tarvii jonkunnäköisen niinku validaation silleen, että onko tämä nyt ok, että milloin tietää, että ne rajat on ylitetty. Niin täällä voi käydä tekemässä sitten tällaisen testin. Tässä on muutama kysymys, mihin voi sitten vastata. Joo. Tässä heti ensimmäisenä, että mistä tunnistaa, että ne omat rajat on ylittynyt. Kun minusta tuntuu siltä, kun minun sattuu fyysisesti, kun toinen on tarkoituksellisesti loukannut minua esimerkiksi haukkumalla tai koskemalla ilman lupaa. No niin. Veikkaisin, että sitten kun minusta tuntuu siltä. Mitäs se sanoo? Ai niin, onko se vasta, tuleeko lopussa niin, tuleeko vasta? Se lopussa vasta? Ai. Ai nyt menee, no niin, tämä onkin vähän jännittävämpää. Okei, sitten joukkuekaverisi kertoo, että on joutunut seksuaalisen väkivallan uhriksi. Hän pyytää pitämään asian salassa. Miten toimit? Tämä on vähän hankalaa. Mekin ollaan. Joo, sieltä Rampo lähettelee meille salaviestejä. Mahtavaa. No niin, katsotaan. Niin, mikä siinä oli? Kertoo, mitä se väkivalla uhriksi. Kuuntelen ja lohdutan. Muistutan, että se ei ole hänen syytään. En kerro kenellekään vaikka asia, kuinka vaivaisi minua. Kuuntelen ja lohdutan. Muistan, että se ei ole hänen syytään. Otan yhteyttä, et tule yksin chattiin. Kerron siellä luottamuksellisesti tapahtuneesta. Saan tukea ja neuvoja. Kuuntelen ja lohdutan. Muistutan, että se ei ole hänen syytään. Tarjoudun tulemaan mukaan kertomaan jollekin luotettavalle aikuiselle. Jos salaisuus on minulle liian raskasta ja ahdistava, voin puhua olostani tapahtuneesta luotettavalle aikuiselle. Mutta tässähän on vaikka mitä. Tässähän on vaikka mitä, kyllä. Tämä on aina paha tässä ensimmäisessä, kun on tämä, että en kerro kenellekään vaikka asia, kuinka vaivaisi minua. Jep. Ehdottomasti. Se me heitetään roskikseen. Se me heitetään roskiin, kyllä, koska siinä ei tapahdu kuin vaan huonoja asioita. Mm. Kaveria sattuu ja sinuakin alkaa sattumaan, jos asia liiaksi vaivaa. Ehdottomasti. Jep. Ja mitä siinä oli toisessa, että ottaa yhteyttä, et ole yksin chattiin ja kyllä, kertoo siellä. Kyllä, joo. Sekin olisi ihan hyvä, mutta kyllä tämä niinku tarjoutuu tulemaan mukaan kertomaan jollekin luotettavalle aikuiselle. Sitten jos oli raskas ja ahdistava, niin voin puhua alasta, niin se tapahtuu näistä luotettavalla aikuisella, vaikka et ole yksin chatilla. No valitaanko me se? Valitaanko me se? Me valitaan tämä. No niin. Vaikka toiselta toinenkin vaihtoehto toi, että tulee et ole yksin chattiin, niin se on myös oikein mainio vaihtoehto. Jep. No niin. Peli- tai kisareissulla olet flirttaillut illanvietossa koko illan yhden mukavan tyypin kanssa. Siirrytte piiloon muiden katsojilta suutelemaan, mutta yhtäkkiä et haluakaan enää jatkaa suutelemista, vaan palata bileisiin. Mitä teet? No niin. Vaihtoehtoina on, että pyydän lopettamaan ja sanon, että nyt ei huvitakaan enempää, vaikka onkin ollut kivaa. On tosi ok lopettaa missä vaiheessa vaan, palaamme bileisiin muiden seuraan. Jatkan vielä hetken hänen suuteluaan toisen mieliksi. Vähän ajan päästä vetoan pahan oloon ja lähden koko bileistä. En viitsi pahoittaa hänen mieltään. Jatkan toisen mieliksi, koska on epäkohteliasta vaan yhtäkkiä lopettaa. No. Mulle tulee tästä semmoinen olo, että kyllä se toi niinku ykkönen olisi, mutta mä ajattelen, että toi kakkonen kuulostaa myös vähän semmoiselta niinku aika tyypilliseltä. Mm. Että aika moni kyllä varmaan meistä on niinku saattanut jossain tilanteessa ollakin, missä niinku jatkaa jotain asiaa toisen mieliksi. Kyllä. Ja niin kuin joissain tilanteissa se onkin ihan ok niin kuin tehdä toisen mieliksi, mutta mitä tulee niin kuin seksuaalisuuteen ja semmoisiin niin kuin omaan niin kuin seksuaalisuuden rajoihin, niin niistä on niin kuin aina kyllä tosi ok pitää on kiinni, että parempi vaan ehkä olla rehellinen ja sanoa. Kyllä, just näin. Ja siitä ei niin kuin tarvii, vaikka sit, jos toinen alkaisikin vaikka syyttelemään tai jotenkin haukkumaan, niin on aina täysi oikeus lopettaa ihan missä tilanteessa, vaan oli kyse sitten vaikka suutelemisesta tai seksistä tai mistä vaan, niin ehdottomasti. Kyllä. Ja jos se tyyppi, kehen olet ihastunut tai kenen kanssa olet flirttailut, jos hän on hyvä tyyppi, niin hän ymmärtää sen itsekin ja sitten voitte jatkaa jossain toisessa tilanteessa sitten sitä toimintaa, kun se on molemmille ok. Näinpä. Valmentajasi on mukava tyyppi ja valmentaa hyvin. Hän on selvästi sinua vanhempi. Ihan kiva aikuinen. Treeniajoista viestittelyn päätteeksi hän on lähettänyt sinulle viesti, jossa kehuu ulkonäköäsi. Tämä saa olosi tosi epämukavaksi. Mitä teet? Tämä on aika muuten tyypillinen yhteydenotto. Tämä on tyypillinen, okei. Joo, meille tulee aika paljon sellaisia yhteydenottoja, missä niinku
saadaan treenien jälkeen ja sitten vielä jotain viestejä joltain aikuiselta, nimenomaan nuoret saattaa saada, niin katsotaan, mitäs meidän olisi pitänyt vastata. Niinpä nimenomaan, mitä täältä löytyy. Ensimmäisenä on, että vastaan, että kiitos ja poistan tekstarin. En kehtaa kertoa kenellekään, koska en halua häntä ongelmiin. Toisena, että vastaan, että kiitos ja säilytän tekstarin. Kerron asiasta jollekin kaverille ja kiellän kertomasta eteenpäin. Hyvää kai se tarkoitti, vaikka vähän outoa olikin. Kolmantena, säilytän tekstarin ja otan yhteyttä, et ole yksin palveluun. Saan palvelusta neuvoja siihen, mitä kannattaisi tehdä. Tosi epäammattimaista käytöstä valmentajalta. Ja viimeisenä, säilytän tekstarin ja kerron vanhemmille tai jollekin toiselle luotettavalle aikuiselle. Valmentaja ei tietystikään saa toimia näin. Hän on aikuinen, jonka työ on valmentaa, ei kommentoida nuorten ulkonäköä millään tavalla. Bingo! Bingo! Olisiko se viimeinen? Olisiko se viimeinen? Jep. Varmaan tässäkin niin kuin viimeinen ja toka vika. Toka viimeinenkin niin on, hyvä. jos ei tähän pysty, jos ei vaikka ole niitä luotettavia aikuisia. Niin silloin on onneksi olemassa sitten vaikka et ole yksin palvelu tai vaikka sitten poikien puhelinkin. Ja meiltä saattaisi luultavasti saada sen neuvon, että nimenomaan, että kerropa jollekin. Kyllä. Turvalliselle aikuiselle. Jep. Ja just tässä näin niin kuin tuntuu ehkä varsinkin, no niin, nyt tulee puhtaalla mutulla, mutta ehkä varsinkin niin kuin jotenkin nuorten, tai niin kuin mitä nuorempi, niin sitä ehkä valmentaja on jotenkin, valmentaja pitää ehkä jotenkin korkeampana auktoriteettina, mitä hän onkin. Valmentajahan on aina, oli niin kuin kyse minkä ikäisestä tahansa oikeastaan, niin valmentaja, ja tässä just, että valmentajan työ on valmentaa, ei kommentoida tai kosketella tai muutakaan, että sitten niin kuin rohkeasti vaan laittaa stopin sille. Jos ei itse pysty, niin sitten laittaa tai ottaa yhteyttä tosiaan johonkin luotettavan aikuun. Niinpä, ehdottomasti. Jep. Ja niin kuin jatkossakin, jos on semmoisessa tilanteessa ollut, että on tullut epämukava olo vaikka valmentajan kanssa, niin sitten kannattaa myös, niin kuin, myös vähän sille ennakoida, että jos on tullut semmoinen vähän outo olo, niin ettei myöskään niin kuin, pyrkii välttämään sellaisia tilanteita, että jää vaikka niinku kahden keskeisen valmentajan kanssa. Et jos on niinku joku epäilys siitä, että tässä nyt joku ei niinku tunnu musta hyvältä, niin ota aina kaveri mukaan ja niinku kerro jollekin aikuiselle siitä. Tai niinku, et jotenkin silleen niinku pitää huolen itsestään, että niinku myös uskaltaa kuunnella niitä omia niinku fiiliksiä. Et jos on epämukava olo, niin niitä saa kuunnella ja niihin on hyvä kiinnittää huomiota. Kyllä se. Yleensä se kroppa kertoo, milloin joku asia on vinksallaan. Joukkueessa tai harjoitusryhmässä se on yksi suosittu tyyppi, joka sanoo sinulle usein vitsillä härskeä kommentteja. Ympärillä olijat nauravat hänen kommenteilleen. Olosi on epämukava aina, kun näin tapahtuu. Ensimmäisenä yritän nauraa mukana. En halua vaikuttaa tykkäpipoiselta. Vitsiähän se vaan on, vaikka itseä ahdistaakin. Treeneissä pitäisi kaikilla olla hauskaa, ei ahdistavaa. Juuri näin. Pyydän näitä lopettamaan, kerron valmentajalle tai vanhemmille, jos hänen käytöksensä ei lopu. Ja viimeisenä, en tiedä mitä sanoisin, joten katson häntä vain vihaisesti, kun hän sanoo kommentteja. Soitan et ole yksin palvelu ja saan sieltä keinoa ja sitä kautta rohkeutta sanoa ensi kerralla vastaan. Tässä on kyllä taas se hyvin tällainen klassinen, että vitsiähän se vaan niin, oli. Nimenomaan, läpällähän mä vaan. Mutta mitä mä laittaisin tuohon punakynää päälle ja sanoisin, että ei ainakaan ykköstä. Ei ainakaan ykköstä, jep. Täälläkin on taas hyvä, että tääkin on hyvä, että jos et muuta keksi, niin aina voi olla yhteydessä, et ole yksin palveluun todellakin. Mutta olisiko se kuitenkin? Olisiko se toi keskimmäinen kuitenkin, että niinku pyytää lopettamaan ja kertoo valmentajalle tai huoltajalle, just jos näin. Käytös ei lopu. Ja toi on hyvä pointti. Treeneissä pitäisi olla hauskaa, ei ahistavaa. Ja näin se on. Näin sen koko homman tarkoitus onkin. Sitten no, sieltä tulee hulkki. Hulkki tulee. Olet nauttinut harrastuksesta jo monia vuosia, se on sinulle tärkeä. Uusi valmentaja on todella vaativa ja taitava. Hän kuitenkin menettää usein hermonsa ja alkaa haukkumaan sinua ja muita urheilijoita laiskoiksi. Vaikka yritätte parhaanne, haukkuminen ahdistaa sinua. Mitä teet? No eipä ihme, että vähän ahistaa, no, valmentaja haukkuu menemään siellä. Se on tosi kiva mennä pariksi tuntia jonnekin haukuttavaksi ja huudettavaksi. No näinpä. Kirjoitan et ole yksin palvelun kirjelaatikkoa ja kysyn neuvoa siitä, miten kannattaisi toimia. Ei valmentajalla ole oikeutta haukkua, vaikka hän olisi kuinka hyvä valmentaja. Toisena kestän haukut, ne vain opettavat minua olemaan jatkossa parempi lajissani. Ja sitten viimeisenä kerron valmentajan käytöksestä vanhemmille tai toisille aikuisille seurassa. Minulla on oikeus tuntea oloni hyväksi ja turvalliseksi urheiluharrastuksessa. Kenenkään ei tarvitse sitä haukkuja, eikö me siitä lähetä. Ehdottomasti. Se, mikä opettaa olemaan
lajissa parempi on se treenaaminen ja valmentajan rakentavat ja hyvät neuvot siihen. No niinpä, ja kannustaminen. Ja kannustaminen ehdottomasti, ei huutaminen ja haukkuminen. Ja siinäkin on oikeus aina vetää rajansa, että jos ei myöskään niinku se taso, missä tällä hetkellä on, niin riittää, niin sekin on niinku tosi ok, että myöskään niinku valmentajalla ei ole koskaan oikeus niinku määritellä sitä tasoa, missä pitää olla. Että just sekin. Näin, sepä se. Ja kerro valmentajan käytöksestä vanhemmille tai toisille aikuisille seurassa. Olisiko se sitten kuitenkin se? Olisiko se se? Olisiko se se? Mutta tässähän on niinku selkeästi tämmönen niinku, punainen lanka siinä, että pitäisi niinku kertoa. Kyllä. Kertoa jollekin just turvalliselle näin aikuiselle. Ja jos semmoista niinku turvallista aikuista ei jostain syystä ole siinä lähipiirissä, niin sitten mä sanoisin, että sitten tulee, niinku, että ole yksin chattiin niinpä, juttelemaan tai poikien puhelimeen pirauttaa menemään. Kyllä, sinnekin saa olla. Mitäs me saatiin? No mitäs tulee? Osaatko pitää omat rajasi? Olet omien rajojen mestari. No niin, nytkö saa tuulettaa? Nyt saa tuulettaa. Otetaanpa tuohon noin tuo tuuletuskuvan kanssa näkyviin. No niin, ai. Siinä niin, kuule. Kyllä kannatti kouluja käydä, kyllä, kuule. Kyllä, just näin nimenomaan. Ja jos sinä haluat käydä sillä chatin puolella tekemässä tämän testin, niin löytyy kuule etuleyksin.fi. Siellä kun itse asiassa, oliko se kun meni tähän nuorille? Joo, nuorille. Eli etusivulta ja sitten nuorille. Sieltä muuten pamahtaa tuonne toinen niin videokin. Aha, siellä no on, niin, jos kannattaa näin käydä kurkkaamassa, niin joo, sieltä löytyy jos jonkinnäköistä matskua. Tänne näin. Ja tosiaan vielä vilauttaa tuosta koko näytöllä, että kun tulee tänne etuleyksin.fi, niin täältä näin pamahtaa urheiluharrastuksen oltava turvallista. Ja täältä oikealta löytyy sitten chatti, mihin pääsette, mikä nyt on toki tällä hetkellä suljettuna. Mutta seuraavan kerran tiistaina auki. Ja se on ensi viikon tiistaina, kyllä. Nyt aletaan olla loppuviikkoa kohden. Niin haluaisitko vielä näyttää tuolta, haluatko jutella kohdan, niin näytetään myös, että sieltä löytyy toi meidän. Että jos menee tuonne haluatko jutella, niin vähän kun menee alaspäin, niin sieltä löytyy meidän puhelinnumerot ja chat-päivystysajat. Niin. Joo. Sitten jos ei chattiin ei ehdi tai puhelinpäivystyksen aikana ei ehdi soittelemaan, niin voi myös laittaa meille tekstaria. Joo. Niin voi varata oman soittoajan. Sitä ei kannata jännittää yhtään, että sinne voi ihan vaan soitella ja pohtia. Et ei myöskään tarvitse niinku olla varma siitä, että tämä oli nyt epäasiallista käytöstä, että voi tulla sitä niinku meidän kanssa yhdessä pohtimaan. Tai sitten voi laittaa meille tuonne kirjelaatikkoon viestiä, että tuolta löytyy myös semmoinen alareunasta, niin sinnekin voi laittaa viestiä. Minä siellä sitten vastailen. Vastailet. Hyvä. Joo. Siellä, mitä Miro Christian? Tulee vähän myöhässä, ei kuule haittaa. Musta kerkeet hyvin tästä näkemään. Onko Paulina vielä jotain, mitä haluat kertoa? No ei ehkä nyt semmoista mitään niin tosi akuuttia. Kyllähän mä nyt voisin tässä höpötellä menemään näistä aiheista vaikka kuinka pitkään, mutta mua vähän kiinnostaisi, jos siellä chatin puolella on ihmisiä, niin olisiko teillä jotain kysymyksiä tai mitä ajatuksia? Oletteko te kohdannut jotain epäasiallista käytöstä tai oletteko te joskus esim. Puuttunut siihen? Kyllä. Ja jakakaa teidän ajatuksia. Kyllä, saa ehdottomasti jakaa. Siinä alkupuolella vähän jaettiinkin jo. Ja jos siellä on tullut uusia katsojia, niin kertokaa ihmeessä. Ja jos tuntuu epämukavalta tässä jakaa, niin sitten maanantaina soittelua tai sitten tiistaina chattailua. No näinpä. Paulina ottaa sieltä ehdottomasti oppia tai sitten meille soitteluu. Niinpä, todellakin. Ja jotenkin, niin musta on niinku mitä mahtavinta, että niinku ihmisiä on ollut katsomassa ja kuuntelemassa, että vaikka me niinku välillä jotenkin saatetaan ajatella, että tämä asia ei niinku kosketa vaikka mun lajia tai harrastusta tai muuten niinku mua, niin kyllä se sitten kuitenkin taitaa niinku aika montaa meitä. Että jos me ei niinku itse olla kohdattu jotain epäasiallista käytöstä, niin kyllä me usein niinku ollaan ainakin sitä jossain niinku nähty tai jotenkin niinku ollaan ainakin kuultu. Niinpä. Kuultu sitten. Ja just se, että
saattaa myös, että ylin kaverit, siis vaikka kaveri harrastaa, kaveri kertoo, että hei, nyt on tämmöinen meininki siellä harrastuksessa, niin sitten voi ainakin neuvoa ohjaamaan tänne suuntaan sitten, että ei tarvitse tosiaan niin kuin olla yksin sen asian kanssa. Ei missään tietää, nimessä. Että on supporttia kyllä saatavilla. Että. Kyllä. Se on hyvä niin pitää mielessä nimenomaan se. Ja jotenkin just se, että niin kuin ei meillekään tarvitse missään nimessä tuoda mitään valmiiksi pureskeltua tapausta, vaan että nimenomaan tulkaa niin kuin pohtimaan meidän kanssa ja niin kuin yhdessä voidaan sitten miettiä, että missä ne rajat kulkee ja minkälainen käytös on ok ja mitä sitten voitaisiin niin kuin yhdessä sitten tehdä. Tehdä jatkossa, että tulkaa juttelee, jos semmoset, jos asiat mietityttää tai muuten. Jep. Mitäs ajatuksia sulle herää tästä? Tosi tärkeetä hommaa teet ja siis tää on just silleen, että itse en tosiaan, kun en ole hirveästi niin tämmöisiä joukkueella tai oikeastaan mitään urheiluhommia koskaan niin harrastanut, mutta voin kyllä kuvitella, että niin kuin, tämä on painoisen arvossa kultaa tämän kaltainen palvelu, missä sitten pystyy, koska jotenkin ehkä niin kuin, tulee myös tavallaan median kautta ilmi just sitä, että jotenkin urheilulajissa tai urheilussa ja niin kuin tämmöisissä pitää niin kuin semmoinen pieni piiskaaminen, se kuuluu asiaan, muuten ei voi saada niitä huipputuloksia. Kun joskus se, no siis mikään piiskaaminen ei kuulu siis mihinkään urheilulajiin, mutta just, että jotenkin se katsotaan silmien läpi. Jotenkin niin kuin ehkä vanhemmatkin osallistuu siihen, että se oma Jarkko Petteri, sitä voi tulla koskaan NHL-kaveria, jos ei se treenaa 16 tuntia päivässä ja kuuntelee niitä valmentajahaukkuja. Sitten niin kuin, henkisellä hyvinvoinnillakin on ne omat rajansa ja sillä fyysiselläkin hyvinvoinnilla on omat rajansa. Ja ehdottomasti. Ja mä ajattelen, että niinku hyvä muutos on se, että nykyään niinku enemmän jotenkin keskitytäänkin nimenomaan siihen, että hyvinvoivat harrastajat, niinku ne myös on niitä, jotka pysyy ensinnäkin se harrastuksen niinku parissa, joilla on niinku mukavaa. Ja jos jossain jotain tuloksia halutaan tehdä, niin ne tulee sitä kautta, että ihmiset voi hyvin. Kyllä, just ja, näin. Ja niin kuin se vaatii semmoista turvallista toimintaympäristöä, että eihän kukaan niin kuin pysty jotenkin semmoisessa ympäristössä niin kuin suoriutumaan tai jotenkin niin kuin toimimaan, missä on niin kuin huono olla. Näin. tai jatkuvasti joutuu kohtaamaan jotain väheksyntää tai epäasiallista käytöstä. Että siitä se kaikki lähtee. Siitä se kaikki lähtee, kyllä. Mutta onpa niinku mahtavaa ollut jutella täällä niinku poikien puhelimen niinku kanavilla aiheesta. Mä ajattelen, että niinku meille tulee niinku aika vähän niinku yhteydenottoja nimenomaan pojilta. Ja niinku kannustaisinkin siihen, että jotenkin niinku pojatkin uskaltaisi rohkeasti ottaa yhteyttä, jos niinku sitä kiusaamista tai epäasiallista käytöstä tai häirintää siellä niin kuin omassa harrastuksessa tapahtuu. Että ja että siinä ei ole niin kuin millään lailla niin kuin kyse mistään nössöilystä. Että jotenkin, niin kuin, että pitää nyt miehen tai poikien kestää vähän jotain huutelua tai tämmöistä, niin ei pidä kestää. Yhdenkään ihmisen ei pidä semmoista kestää. Ei. Vaan sitten niin kuin rohkeasti osaa asettaa ne omat rajat. Ehdottomasti. Joo, ei tässä mitään niin kuin kovakuoriaisia pidä kenestäkään luoda. Ei, että ei missään nimessä, että se on vaan. Niinpä. Jep. Hei, kiitos kun kutsuitte. Olipa ei mitään. Mukava olla käymässä. Todellakin. Ensi viikolla ei ole kellariliveä, koska juhannus. Poikien puhelin on kuitenkin, palvelut on auki, paitsi perjantaina. Perjantaina ollaan mekin sitten juhannuksen vietossa, eli sitten parin viikon päästä seuraavat kellarilivet. Kiitos chatille, kiitos Rampolle siellä taustalla. Tuli tukea ennen kaikkea, kiitos Paulinalle, että pääsit tänne tänään. Ja näin.
Minut tunnistaa jatkossa tästä poikien puhelinpiposta sitten. Kyllä, että meidän pitäisi alkaa niitä kanssa täällä jakelemaan. Mut hei, tää oli tässä näin ja Kellarilive kiittää kuittaa. Kiitos. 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 Kivaa päivää kaikille. Just näin. Pari viikon päästä nähdään. Yes. Hyvää kesää. Moi. Moi. Moi.